Mutta hei, seuraavaksi me syvennytään illan seuraavaan vähän pidempään puheenvuoroon ja kuullaan erittäin kiinnostavaa uutta tutkittua tietoa. Onkin iso ilo toivottaa tervetulleeksi hiljattain väitellyt Helsingin yliopiston tutkija Erika Maxniemi, joka on tutkimustyössään pureutunut suomalaisten nuorten sosiaalisen median käyttöön, uneen, kouluhyvinvointiin sekä somen käytön psykososiaalisiin ulottuvuuksiin. Ole hyvä, Erika. Kiitos, Rauna. Ja kiitos, kun olette täällä kuuntelemassa. Otsikolla onko some hyvä vai paha? Ja ehkä mä yritän antaa myös tämän tutkimustulosten rinnalle jonkinlaisia konkreettisia vinkkejä, mitä voitte vanhempina ja nuorten kanssa työskentelevinä tehdä. Mä oon tosiaan viimeiset 6 vuotta tutkinut suomalaisten nuorten sosiaalisen median käyttöä ja erityisesti unta- ja kouluhyvinvointia, mutta myös muita hyvinvoinnin osa-alueita. Ja se, mihin tämä mun tutkimus ikään kuin linkittyy, niin on muutama tämmöinen huolestuttava ilmiö, mitä viimeisen 10 vuoden aikana on havaittu. Esimerkiksi on nähty, että unen määrä on laskussa. Tämä tapahtuu kyllä siis monissa ikäryhmissä. Tämä ei kosketa varsinaisesti vain nuoria, mutta nuorten kohdalla totta kai ja lasten kohdalla unen määrä on tosi merkittävä tekijä terveyden ja hyvinvoinnin näkökulmasta. Ja samaan aikaan me ollaan nähty tämmöisiä mielenterveyden haasteiden tai ongelmien lisääntymistä. Se voi tietysti myös johtua siitä, että me puhutaan nykyään paljon avoimemmin mielenterveydestä, mikä sitten saattaa tilastoissa näyttäytyä siltä, että niitä haasteita olisi enemmän, niitä varmasti myös onkin, mutta myös tämä asia on enemmän esillä nuorten keskuudessa. Ja sitten se iso kysymys on ikään kuin se, että samaan aikaan on lisääntynyt meidän aika, jota me käytetään siellä ruudulla. Mikä sen rooli oikeastaan on? Tosiaan viime vuoden puolella väittelin tästä aiheesta ja Helsingin yliopistosta tuli tämä väitöskirja. Ja mä keskityin mun väitöskirjassa en juurikaan nimenomaan tähän ruutuaikaan, vaan siihen, että mitä ne nuoret tekee siellä netissä, erityisesti somessa, ja mikä on ikään kuin syyt sille sosiaalisen median käytölle, ja miten se linkittyy eri tavalla heidän uneen ja kouluhyvinvointiin. Mä sanon tässä lyhyesti siitä mun väitöskirjan yhdestä merkittävästä tuloksesta. Muitakin tietysti oli, mutta mitä mä ajattelen, että ehkä tähän iltaan keskeisimpiä on tämmöinen iän merkitys ja kehitystason merkitys. Mun väitöskirjassa ja niissä tutkimuksissa, joita siihen liittyy, me huomattiin, että erityisesti 6- ja 7-luokkalaisilla sosiaalisen median käyttö linkitty uniongelmiin, eli myöhäisempään nukkumaan menoaikaan ja unenlaatuun. Eli voidaan ajatella, että mitä nuorempi lapsi, niin sen enemmän tällaista ulkoista säätelyä ehkä kaivataan vanhemmilta. Koska tätä samaa ilmiöä ei sitten huomattu enää myöhemmin, tai vanhemmilla murrosikäisillä. Eli esimerkiksi lukiolaisilla se sosiaalisen median käyttö ei linkittynytkään uniongelmiin, vaan se linkitty suoraan ikään kuin sen uupumukseen. Ja erityisesti tämmöinen paine oli jatkuvasti tavoitettavissa, oli se, mikä yhdistyi stressiin ja väsymykseen ja uupumukseen ja ahdistukseen. Ja tähän liittyen tähän mielenterveyskriisiin, mistä monesti mediassa kuulemme, se on ehkä aika raflaava termi kuvata tätä ikäpolvea, mutta ei ole itse asiassa tieteellistä näyttöä siitä, että tämä lisääntynyt ruutuaika yleisellä tasolla, kansainvälisissä tosi laadukkaissa tutkimuksissa ei ole havaittu, että se ruutuaika olisi se ensisijainen syy siihen, että nuoret raportoi enemmän haasteita mielenterveyden kanssa. Mutta se, mitä tutkimus myös näyttää paljon, on sitä, että nuorten välillä on tosi paljon eroja. Eli ei ole olemassa mitään yhtä nuorta, stereotyyppistä nuorta, ja se ikään kuin käsittäisi kaikki nuoret, vaan tässä on tosi paljon sellaista yksilöllistä vaihtelua. Sukupuoli, ikä esimerkiksi on sellaisia tekijöitä, jotka voi kertoa siitä, että miten se digitaalisen median käyttö linkittyy sen nuoren hyvinvointiin. Sukupuoli itsessään ei ole se määrittelevä tekijä tietystikään, mutta me nähdään sukupuolten välillä pikkasen ero siitä, että miten sitä digitaalista mediaa käytetään.
tytöt, jotka raportoivat identiteettiä tyttöön, niin he monesti raportoivat enemmän tämmöistä sosiaalisen median käyttöä, tämmöistä kaverilähtöistä käyttöä, ja sitten poikien digitaalisen median käyttö on enemmän ehkä tämmöistä kiinnostuslähtöistä, tai se linkittyy paljon useammin ehkä pelaamiseen. Ei tietystikään kaikki pojat ja kaikki tytöt. Ja lisäksi nähdään myös, että semmoiset nuoret, jotka vaikka kuuluu seksuaalivähemmistöryhmiin tai heillä on sen sukupuoli-identiteetin kanssa haasteita, niin he esimerkiksi somesta saa paljon voimaa ja vertaisryhmiä löytyy sitä kautta. Ikä tietysti on ihan eri asia olla 12-13-vuotias kuin vaikka 17-vuotias. Tämä liittyy jo ihan siihen niin kuin semmoiseen oman toiminnan ohjaamiseen ja miten pystyy säätelemään sitä omaa elämää ja arkea. Ja se, miten digitaalinen media vaikuttaa meidän mielen hyvinvointiin, riippuu paljon myös siitä, että mitä siellä netissä tehdään. Eli mikä on ikään kuin se motivaatio tai syy sille tekemiselle ja mitä oikeasti konkreettisesti siellä nähdään ja tehdään. Ja paljon vaikuttaa myös se, että mikä on ikään kuin se sen hetkinen elämän tilanne. Minkälaisia psykologisia, sosiaalisia resursseja yksilöillä on, niin sillä on paljon vaikutusta. Ja sitten just nämä itsesäätelytaidot. Ja se syy, minkä takia monesti nuorista ollaankin itse asiassa aika huolissaan, on tämä argumentti näistä itsesäätelytaidoista. Et nuorille ei välttämättä ole sitä kykyä säädellä aina sitä omaa toimintaansa ihan samalla tavalla kuin mitä aikuiset pystyy tekemään. Ja mun yksi keskeinen viesti sulle aikuisena onkin tämä, että älä ikään kuin oleta jonkun yksilön puolesta näitä hyvinvoinnin vaikutuksia, koska nuoret on tosi erilaisia. Toisille se digitaalinen media ja some voi olla tosi vahva voimavara, ja toisille taas sit se saattaa olla stressitekijä siellä arjessa. No, tässä on muutamia tämmöisiä, vähän kuin psykologian näkökulmasta, teemoja tai ilmiöitä, miten se sosiaalinen media voi ikään kuin kääntyä sille negatiiviselle puolelle. Sosiaalisen mediassa voi jollain nuorilla olla tosi tämmöinen vahva pelko jäädä ulkopuoliseksi. Puhutaan arkikielessä nykyään tästä FOMOsta, mutta nuoruudessa tämä on tosi merkittävä siinä mielessä, että on niin kuin tosi tärkeää kuulua kaveriporukkaan, kun on nuori. Tietysti sosiaalinen media liittyy paljon kuvamateriaaliin ja tavallaan siihen, miltä näytetään. Ulkonäköpaineet voi jollekin nuorille olla ihan todellisia haasteita siellä arjessa. Ja se toisiin vertailu voi kääntyä tällaiseksi niin kuin negatiiviseksi, että se kääntyy enemmän tämmöiseksi niin kuin kateudeksi tai semmoiseksi, että minä olen huonompi kuin joku toinen. Ja ihan niin kuin me aikuisetkin nähdään netissä paljon aggressiivista kieltä ja vihapuhetta, niin ihan yhtä lailla nuoret on tämän asian äärellä. He näkee inhottavia kommentteja. Ne voi kohdistua joko itseen tai sitten he näkee, kun ne kohdistuu johonkin kaveriin tai johonkin ihmiseen siellä somessa. Ahdistus, masennus ja stressi voi linkittyä sosiaalisen median käyttöön siinä mielessä, että monesti nämä on ehkä tämmöisiä, jos on oikeasti vaikka masennuksen vahvoja masennuksen oireita tai masennusjaksoja, niin se itsessään se masennus saattaa lisätä vaikka sitä aikaa, mitä kulutetaan siellä somessa, ja sitten se saattaa myös ohjata sitä, että mitä sä katsot sieltä, minkälaisen sisällön pariin sä ajaudut. Ja nyt tämmöisen niin kuin ihan viime vuosien ilmiönä on vähän tämmöinen niin kuin itsediagnosointi. Tämä liittyy siihen, että sosiaalisessa mediassa on tosi yleistä, että kerrotaan aika avoimesti siitä, että jos on ollut haasteita. Tämä on aika nuorten keskuudessa aika yleistä, että yritetään normalisoida joitain asioita. Esimerkiksi mielenterveyden haasteista monet puhuu avoimesti, koska halutaan poistaa siitä sitä stigmaa. Tai tällä hetkellä ADHD:stä puhutaan aika paljon somen eri kanavissa. Niin tavallaan joku kertoo omista oireistaan, ja sitten se nuori saattaa rupeaa kuvittelemaan, tai ei välttämättä kuvittelekaan niitä, mutta rupeaa ikään kuin yhdistelemään, että hei, mullakin on ollut välillä tuollaista, tai mullakin on ollut tuollaista oiretta, ja sitten saattaa rupeaa ikään kuin rakentaa itsellä sitä samaa oiretta. No, nuoret näkee paljon tämmöistä ehkä pelkoa ja toivottomuutta tavallaan
tiedon näkökulmassa, että netti on pullollaan tietoa, sosiaalinen media välittää hirveästi tietoa, vähän semmoista sensuroimatontakin, ja nuoret nykyään käyttää siis sosiaalisen median alustoja uutiskanavinaan ennemmin kuin ikään kuin itse niitä uutissivustoja, joten se some on täynnä myös tämmöisiä maailman tilanteeseen liittyviä viestejä, eli semmoinen toivottomuus tai pelko tavallaan tästä yhteiskunnallisesta tilanteesta, mikä meillä on käsillä. Ja sitten tietysti väsymys ja uupumus on sellaisia, mihin se sosiaalisen median käyttö voi linkittyä. Mutta niin kuin noista aikaisemmissakin puheenvuoroissa painotettiin sitä, että on tosi tärkeää, että aikuiset ymmärtäisivät vähän paremmin tätä nuorten digitaalisen median roolia elämässä ja ehkä millainen rooli sillä voi sille mielelle olla. Ja mä toivonkin, että moni ehkä nämä kommentit ja nämä ilmiöt on jo kuullutkin aikaisemmin, mutta paljon vähemmälle huomiolle jää ikään kuin se kaikki hyvä, mitä siellä sosiaalisessa mediassa on. Ja koska me aikuiset monesti unohdetaan se monipuolisuus tässä, niin se saattaa johtaa nimenomaan just siihen, että tuoret ajattelee, että ei ne aikuiset tajuu yhtään mistään. Ja syntyy se kuilu ikään kuin sukupolvien välille. Koska nuorten sosiaalisen median käyttöön liittyy tosi vahvasti tämä kaverit ja yhteenkuuluvuus, mitä me nähtiinkin tuosta aikaisemmista puheenvuoroista. Se on yksi semmoinen merkittävin tekijä, minkä takia nuoret on somessa. Ne on siellä sen takia, kun omatkin kaverit on. Siinä liittyy myös tämmöistä empatiaa ja erilaisuuden hyväksymistä, koska nähdään ja ollaan ikään kuin erilaisten ihmisten saavutettavissa. Eli jos asuu vaikka jollain pienellä paikkakunnalla, niin siellä on sen verran ihmisiä, kun siellä on, mutta sitten tavallaan sen somen kautta saattaa niin kuin avautua, että hei, että ihmiset on erilaisia mielipiteitä on ja erilaisia kiinnostuksen kohteita. Ja sitten tämmöinen sosiaalinen tuki ja vertaistuki saattaa olla tosi tärkeää, että joillekin semmoisille nuorille esimerkiksi, jotka ei siellä omassa arjessa, koulussa, harrastuksissa tai siellä omassa arkielämässä ikään kuin saa semmoista kaipaamansa tukea joihinkin tiettyihin oman elämän haasteisiin, niin tämmöinen sosiaalinen tuki ja vertaistuki on tosi tärkeää nuorille. Ja siellä monesti niin kuin tsempataan ja ollaan niin kuin toisten puolella. Ja tähän liittyen ehkä tämä tämmöinen inspiraatio ja toivo myös, että se ei ole, maailma ei ole pelkkä paha paikka, vaan että sitten levitetään semmoista hyviä asioita ja muiden tsemppaamista. Ja toi coping tarkoittaa siis tämmöistä, että ikään kuin sitä digitaalista mediaa käytetään jotenkin semmoisen oman mielen haasteiden ikään kuin, ei se ole laastarina, mutta semmoisena niin kuin tavallaan keinona selviytyä. Ja tämähän tietysti voidaan nähdä niin kuin sekä hyvänä että huonona asiana. Toki jos se saa oikeasti niin kuin apua vaikka omiin mielenterveyden haasteisiin ja käyttää sitä sosiaalista mediaa ikään kuin siihen niin kuin hoitomuotona, niin eihän se tietystikään sitä poista, mutta se saattaa niin kuin auttaa joitain nuoria niin kuin menemään eteenpäin. Tiedän paljon tarinoita jostain sellaisista esimerkiksi, että se sosiaalinen media on ollut se joku juttu, mihin sä pystyt linkittyä, kiinnittyä ja olemaan yhteydessä muiden ihmisten kanssa. Ja sitten tämä yhteiskunnalliset ilmiöt ja tieto, niin sehän on tietysti tosi hyvä juttu, että nuoret, hehän ovat tietoisia tosi monista asioista. Paljon enemmän on tietoa heille saatavilla kuin mitä aikaisemmat sukupolvet on ollut mahdollisuutta. Että se on niin kuin hyväkin asia tietysti. Ja sitten myös tämmöinen viihdekäyttö, pelaaminen, omien kiinnostuksen kohteiden seuraaminen, elokuvien kattelu, videoiden kattelu, niin se voi olla virkistävää ja palauttavaakin. Ei se aina ole väsyttävää ja uuvuttavaa. No, tämä haluan sanoa sen takia, että me tosi monesti puhutaan ikään kuin just tästä, että mitä se some aiheuttaa nuorille. Paljon vähemmän puhutaan ikään kuin siitä, että mikä se nuoren tilanne, mitä se vaikuttaa siihen somen käyttöön. Eli tämä on vähän tämmöinen kaksisuuntainen väylä. Jos on mielenterveyden haasteita, se saattaa lisää somen käyttöä, ja sitten taas se some saattaa ruokkia niitä haasteita, jos ei saa kunnolla apua. Eli tässä ei ole ihan selkeää, että miten tämä mekanismi tai prosessi oikeasti toimii. Mutta se saattaa liittyä tämmöiseen, että kompensoidaan just jotain elämän puutetta. Esimerkiksi sosiaalinen ahdistus, se saattaa olla niin kuin keino olla yhteydessä muihin ihmisiin, jos esimerkiksi se on tosi hankalaa olla muiden ihmisten kanssa tälleen kasvotusten, niin sitten somen kautta saisi jonkunlaisen yhteyden muihin ihmisiin. Ja sehän on ihmisen yksi perustarpeista on saada niin kuin yhteys muihin ihmisiin tai tuntea semmoista
yhteenkuuluvuuden tunnetta. Mutta sitten taas kolikon kääntöpuolella on tämä, että tuohon sosiaalisuuteen liittyen on havaittu, että sellaiset nuoret monesti, joilla on jo kavereita, on koulussa kavereita, heillä on harrastuspiirejä, perhepiirissä on omanikäisiä kavereita, niin he vaan entisestään ikään kuin vahvistaa niitä sen sosiaalisen median kautta. Ja sitten taas saattaa olla tämmöinen tilanne, että nuori, joka vaikka tuntee hirveästi ulkopuolisuuden tunnetta tai yksinäisyyttä kouluyhteisössä, että ei ole siellä onnistunut luomaan jotain suhteita, niin se sosiaalinen media saattaa taas toisaalta sitten välittää sitä tietoa, kun hän näkee, että ne omat vertaiset ja luokkakaverit on yhdessä jossain, ja se saattaa entisestään ikään kuin lisää sitä ulkopuolisen tunnetta, kun sinä et ole siellä, eikä sinua ole sinne pyydetty. Eli tämä ei ole aina ihan niin yksiselitteistä. No ennen kuin mä jatkan, niin muutama huomio tästä nuorista tai nuoruudesta, mistä mä oon tässäkin puhunut. Mä viittasin äsken näihin, että kaverit on tosi tärkeitä, ja tämä nuoruuden aika, joten me nyt ehkä käsitellään sitä jostain sieltä 12-13-vuotiaasta aina sinne ehkä 25 ikävuoteen. Murrosikä ajoittuu sitten siihen yleensä yläkoulun aikaan, ja se on semmoista murroksen aikaa. Se on semmoista aikaa, kun se nuori on tosi vahvasti linkittynyt kavereihin. Monesti kavereille annetaan paljon enemmän painoarvoa kuin sitten taas perheelle, ja se onkin tavallaan sen lapsuuden ja murrosiän ehkä yksi konkreettinen esimerkki, että lapset vielä ehkä ihannoivat omia vanhempiaan ja ikään kuin olevat tiiviisti heihin yhteydessä, mutta sitten sen teiniän myötä niin tietoisesti yritetään ottaa pikkasen etäisyyttä varsinkin omiin vanhempiin tai niihin lähiaikuisiin. Sen takia, että halutaan antaa niille kavereille tilaa ja pyritään ikään kuin ole osa porukkaa. Se on tosi tärkeää nuoruudessa, että kokee olevansa osa porukkaa. Ja välillä jopa tämmöinen niin kuin pelko ulkopuolelle jättämisestä voi olla aika vahva. Ja se voi olla jopa semmoinen, että se ohjaa nuori ottaa vähän turhankin suuria riskejä. Eli tehdään jotain asioita vaan sen takia, että säilyttää sen roolin siinä ryhmässä ja kaveriporukassa. Ja tämä on siis tämmöistä itsenäistymisen ja identiteetin etsimisen aikaa, että kuka olen, mitä haluan tehdä. Ja tämä on ihan, ei löytynyt tähän sukupolveen, joka meillä on, vaan siis ihan tämmöinen hyvin perustavanlaatuinen kehityspsykologinen hetki ihmisen elämässä. Mutta tämä on semmoinen, mikä ohjaa tavallaan sitä nuorten digitaalisen median käyttöä. Ja se on ikään kuin hyvä muistaa, että se nuoruus on erilaista ja se nuoren mieli saattaa toimia pikkasen eri tavalla, niin sen takia voi olla vähän hankalaa välillä aikuisten ymmärtää näitä digitaalisen median eri juttuja nuorten kesken. No, me monesti itse, kun asiaa vähän pidän silmällä, niin mediassa ja julkisessa keskustelussa monesti nuoret ikään kuin esitetään tämmöisillä aika passiivisina digitaalisen median käyttäjinä, että he ovat vain semmoisia niin kuin scrollaajia tai että he eivät oikeastaan niin kuin itse osallistu, he vaan ovat tämmöisiä passiivisia algoritmien ikään kuin johdattelemia zombeja, mutta tästähän ei todellakaan ole kysymys, vaan nuorissa on tosi paljon siellä digitaalisen median käytössä, he on tosi paljon siellä eri asioita, mitä he tekevät ja eri syitä tehdä niitä. Sosiaaliset suhteet on tietysti tosi tärkeitä, viihde on hyvin oleellinen osa, tiedonhaku, oppiminen on, pelaaminen on joillain nuorilla merkittävä osa. Ja sitten on myös tämmöinen luovuus, että saa tehdä uutta ja luoda uutta. Ja se motiivi sille käytölle voi tosiaan olla tämmöinen kaverilähtöinen, eli että se toiminta siellä netissä perustuu siihen, että ollaan yhteydessä kavereihin. Tai sitten se voi olla kiinnostuslähtöistä, eli sä oot jostain ilmiöstä tai asiasta kiinnostunut. Esimerkiksi joku peli, pelaaminen, peliyhteisö, jalkapallo, ja sitten sen myötä olet kiinnostunut tietyistä asioista netissä. Ja se, miten tämä ikään kuin tämä digitaalinen media vaikuttaa sen nuoren mieleen, niin siihen vaikuttaa tosi paljon se, että miten sitä mediaa käytetään. Onko sillä nuorella tämmöinen aktiivinen rooli, vai onko sillä tämmöinen passiivinen rooli? Joku verran on tutkimusta jo siitä, että tämmöinen aktiivisempi rooli, mikä tarkoittaa siis sitä, että ikään kuin se nuori itse rakentaa sitä omaa digitaalista mediaa itse, eli vaikka luo sisältöä, on hirveän aktiivinen niin kuin pitämään yhteyttä kavereihin, niin se olisi semmoinen niin kuin hyvinvointia enemmän tukeva, kuin taas sitten passiivinen, pelkästään median kuluttamista fokusoiva käyttö.
Ja sitten silläkin saattaa olla merkitystä, miten julkista tai yksityistä se toiminta on. Eli jos nuori julkaisee tämmöisiä julkisia postauksia somessa, niin totta kai silloin altistuu myös kommenteille, vertailulle, ja tavallaan se saattaa olla semmoista nuoren mielellä aika painavaakin. Mutta sitten jos se on tämmöistä yksityistä, eli ikään kuin vaan lähetellään viestejä kavereiden kesken tai jaetaan olemassa olevia postauksia keskenään ja lähetellään snappeja ja kuvia, niin se voi olla sitten taas hyvinvointia tukevaa toimintaa. No, digitaalisista taidoista, tämä voisi olla semmoinen yhden toisen 45 minuutin setti, mutta sanon tästä lyhyesti vaan sen verran, että digitaaliset taidot on se, mihin ne nuoret kaipaa oikeastaan aika paljon nyt tukea. No tietysti tekniset taidot ja tiedonhakuun liittyvät taidot, ne on vähän tämmöisiä ehkä, mitä ehkä koulu enemmän painottaa ja niitä oppii ikään kuin sitten tekemällä. Mutta sitten nämä vuorovaikutustaidot ja sisällöntuotantotaidot on sellaisia, että ehkä nuoret kaipaisi tavallaan apua, että miten siellä somessa pitäisi oikeastaan olla. Ja näiden rinnalle mä yleensä nostan myös nämä niin kuin itsesäätely- ja sosioemotionaaliset taidot, jotka ikään kuin tukee sitä, että mitä siellä digitaalisessa mediassa oikeastaan tehdään ja miten siellä tehdään asioita, koska siellä on kaikki muutkin ihmiset. Nämä digitaaliset taidot on sen takia tärkeitä ihan meidän yhteiskunnankin näkökulmasta, että se vahvistaa osallisuutta yhteiskunnassa. Nähdään, että semmoiset nuoret tai muutkin ikäryhmät, joilla on heikot digitaaliset taidot, niin se on riski sille, että ikään kuin jää vähän sen yhteiskunnan ulkopuolelle. Ja nuorissa on tosi paljon eroja siinä, että miten hyvin he näissä pärjää. Tietysti ikä vaikuttaa asiaan, että mitä enemmän sä oot käyttänyt erilaisia digitaalisia ympäristöjä, laitteita, niin totta kai taidot sen myötä on kehittyvät. Että se on ihan selkeää. Ja sitten myös, että se, että sä toimit siellä digitaalisissa ympäristöissä, on se, mikä vahvistaa taitoja. Ja mitä vähemmän on ikään kuin niitä mahdollisuuksia harjoitella, eli että jos hirveästi rajoitetaan sitä digitaalisen median parissa käytettyä aikaa esimerkiksi, niin sitä vähemmän tietysti ne taidot kehittyy. Mutta taas toisaalta, mitä paremmat taidot, niin se on myös semmoinen pieni portti semmoiselle netin riskeille, koska sitten on niin kuin kykyä ja ymmärrystä tehdä eri asioita siellä netissä. Eli tässä on vähän tämmöinen kolikon kääntöpuoli. Ja tästä syystä on tosi tärkeää, että aikuiset osallistujat puuttuu siihen nuoren digitaalisen median käyttöön. Tämä ei tietystikään ole vaan vanhempien vastuulla, vaan tietysti meidän koulut tekevät tästä osansa ihan opetussuunnitelmia myöten. On määritelty se, että kouluillakin on rooli digitaalisten taitojen edistämisessä. Mutta on tosi tärkeää, että nuoret ei jää yksin, vaan näitä taitoja harjoitellaan yhdessä. No nyt mä palaan pikkasen siihen, mitä tuossa ihan tämän illan aluksi oli, nämä Mannerheimin lastensuojeluliiton kyselyn tuloksia. Ja nämä kouluterveyskysely on siis erillinen kysely, mikä on tehty, mutta se on tosi mielenkiintoista, että sieltä nousee ikään kuin vähän samanlainen ilmiö esiin. Viimeisimmässä kouluterveyskyselyssä nuoret osoittaa sen, että he tunnistaa, että se käyttö nykyään on aika runsasta, mutta myös, että se on aika hankala ikään kuin irtautua siitä somesta. Että ei oikein tiedä, että miten sitä sitten voisi sitä runsautta jotenkin vähentää. Ja nämä on sellaisia asioita, että nämä ei liity nyt vaan siihen puhelimeen tai johonkin tiettyihin sovelluksiin, vaan nämä liittyy sellaiseen asiaan, että me ollaan aika psykologisesti ja sosiaalisesti linkittyneitä sinne laitteisiin ja siihen digitaaliseen maailmaan, jonka takia se onkin itse asiassa aika hankalaa. Ja tietysti kaikki sovellukset on tehty niin, että me mahdollisimman paljon oltaisiin siellä. Tämä on ihan selkeä juttu. Ja se voi olla nuorille aika hankalaakin näistä irtautua. Ja sen takia mä monesti puhun tästä, että ei puhuttaisi niin paljon siitä ruutuajasta, vaan puhuttaisi erilaisista ulottuvuuksista, mitä liittyy sinne someen ja digitaaliseen mediaan. Ja yksi tämmöinen termi on tämmöinen psykososiaalinen ulottuvuus, eli just tämä, että me ollaan tosi vahvasti linkittyneitä muihin ihmisiin sen median kautta. Meidän mieli on linkittynyt sinne, ja me eletään ikään kuin tämmöisessä jatkuvassa 24/7 yhteiskunnassa, niin ne nuoretkin elävät. Ja yksi tämmöinen merkittävä tekijä tämmöisessä mielen kuormituksessa onkin just tämä tämmöinen, että pitäisi olla aina tavoitettavissa.
Ja joillekin tämä saattaa olla aika stressaavaa tai kuormittavaa. Ja nyt kun me mietitään niitä nuoria erityisesti ja sitä kehitysvaihetta, niin se vastuu kavereille olla saavutettavissa on paljon suurempi tunne kuin mitä meille aikuisille ehkä. Me pystytään laittamaan asia perspektiiviä, että hei, että mä en nyt ole tavoitettavissa, että mun työnantaja kyllä ymmärtää sen, tai että jos mä en vastaa mun kaverille, niin ei meidän suhde siitä niin kuin mene poikki. Mutta nuorelle se tunne siitä, että ei olekaan saavutettavissa niillä kavereille, niin se saattaa olla ihan semmoinen aito pelkotunne, ahdistava tunne. Tähän liittyy siis myös tämä ikään kuin FOMO, eli suomeksi on tämmöistä ahdistusta siitä, että jää paitsi jostain tosi merkittävistä tapahtumista tai kokemuksista, missä muut kaverit on, ja haluaisi olla siellä, koska sitten kun sä olisit siellä, niin saisit osa porukkaa. Ja sosiaaliseen mediaan, ihan niin kuin tavallaan tähän kasvokkaiseenkin elämään kuuluu nuorten kesken se, että pitää aika suuri paine tehdä niin kuin oikealla tavalla, eli toimia hyväksyttävällä tavalla. Ja tähän sitten taas tavallaan niin kuin nämä normit ja säännöt voi olla aikuisilta aika piilossa. Et me ei ikään kuin välttämättä edes tiedetä, mikä sen nuoren syy toimia siellä digitaalisessa mediassa on. Et se liittyy jotenkin hänen niin kuin kaveriporukkaan tai ikäistensä johonkin tämmöisiin kirjoittamattomiin sääntöihin ja normeihin, mikä heillä on. Ja nämä on meiltä nämä aikuisilta aika piilossa. Ja sitten on myös tämmöinen sosiaalinen ylikuormitus, eli tämän ehkä jotkut aikuisestakin tunnistatte, että se semmoinen jatkuva tulva ja tieto ja ikään kuin se, että sä oot linkityttynyt koko ajan joihinkin muihin ihmisiin, niin saattaa tuntua ylikuormittavalta. Ja tätä kohtaa myös nuoret tietysti. Ja nyt kun me laitetaan nämä kaikki yhteen, niin voi ajatella, että se sosiaalinen media siinä arjessa luo ikään kuin tämmöisen näkymättömän lisäulottuvuuden meidän mielelle, jota jatkuvasti täytyy jollain tavalla monitoroida. Ja se, mikä on ehkä eri nuorten ja sitten meidän aikuisten välillä, on se, että me, jotka ollaan joskus eletty sellaista aikaa, kun ei ollut tätä jatkuvaa 24/7 yhteiskuntaa, niin me jotenkin hahmotetaan meidän elämää edelleen silleen offline ja online erojen näkökulmasta. Mutta monille nuorille se ei ole mikään erillinen, vaan se on vähän niin kuin hybridi, että asiat jatkuu kasvotusten ja online-tilassa ikään kuin ihan sujuvasti, ja se on niin kuin yhtä elämää vaan. Ja tämä on ehkä semmoinen iso ero, mikä voi olla siinä ymmärryksessä aikuisten ja nuorten välille. Joten mä haluan painottaa sitä, että sulla aikuisena on ihan omat linssit katsoa näitä digitaalisen median ilmiöitä, ja nuorilla on ne omat säännöt ja normit, mitkä on erilaiset kuin meillä aikuisilla. Ja tämä ehkä on se, mikä luo sitä kuilua siinä, että nuoret kokee, että me ei niin kuin ymmärretä yhtään mitään. No, mä vähän sivusin tätä ruutuaikaa, ja mulla olikin tuolla jo X-ruutojen yläpuolella. Ja tämä on vähän semmoinen, että niin kuin mä ajattelen, että aika monet vanhemmat ehkä vähän niin kuin kipuilee tämän asian kanssa, että no pitääkö sitä rajoittaa sitä ruutuaikaa ja miten paljon ja mitä mä niin teen tämän asian kanssa. Ja se saattaa olla oikeasti semmoinen riidankin aihe siellä kotona, että jos yrittää sitä ruutuaikaa jollain tavalla rajoittaa, niin siitä saattaa tulla palautetta. Ja tähän liittyy siis tutkimuksen valossa semmoinen, että tämä ruutuajan ja hyvinvoinnin välinen yhteys on vähän niin kuin tämmöinen U-muotoinen yhteys. Se tarkoittaa siis sitä, että jos sä täysin rajoitat sitä ruutuaikaa ja ikään kuin niitä mahdollisuuksia sille nuorelle olla siellä digitaalisessa ympäristössä, missä todennäköisesti hänen kaverinsa ovat, niin silloin ikään kuin katkaistaan niitä sosiaalisia suhteita ja ikään kuin kasvatetaan sitä riskiä sille nuorelle, että hän jää ulkopuoliseksi. Ja tämä voi olla tosi ahdistavaa nuorelle ja se saatetaan kokea tosi voimakkaana tunteena. Ja sitten taas toisessa ääripäässä on tietysti tämä, että jos me ollenkaan rajoiteta sitä ruutuaikaa, tai nuori itse ei sitä ollenkaan rajoita, niin sitten jos se kaikki aika kuluu passiivisesti jonkun ruudun äärellä, olisi sitten mielekästä tekemistä tai ei, niin se saattaa johtaa sitten tämmöisiin niin kuin terveyttä heikentäviin asioihin, kuten että liikunta jää vähäisemmälleksi tai sitten nukkuminen heikentyy. Eli sekään ei ole ehkä ihan optimaalinen tilanne. Eli sitten tämmöinen sopivasti ja tasapainossa siellä arjessa, niin ajatellaan ehkä, että se on niin kuin se hyvä juttu.
Mutta nyt tulee se mun ikävä viesti, ja se on tämä. Että se, jos se ruutu aika määrällisesti on, mitä se nyt olisi, 3-5 tuntia vaikka päivässä, se on varmaan nykyään semmoinen aika normaali nuorten aika siellä puhelimella, mikä kertyy kaiken kaikkiaan koko päivän aikana, niin eihän se tarkoita, että se on tämmöinen normaalin rajoissa ja käydään harrastuksissa ja nukutaan hyvin, niin eihän se silti tarkoita, että se mieli voi hyvin. Että silti siinä ajassa, vaikka se olisikin rajattu, niin saattaa se nuori kokea siellä mediassa aika paljon semmoisia mieltä kuormittavia asioita. Ja mä haluan jakaa yhden semmoisen kokemuksen, mikä mulla tuli viime syksynä, kun mä olin puhumassa nuorille yhdessä koulussa tästä aiheesta. Ja he sai esittää mulle sitten kysymyksiä. Ja mä oon itse ollut aika huolissani tästä huolipuheesta, mikä on aika semmoista yleistä liittyen nuorten digitaalisen median käyttöön, että siitä ehkä paistaa vähän se semmoinen, että tämä sukupolvi on jollain tavalla pilalla sen takia, että he ovat jatkuvasti siellä puhelimella ja he ei muuta tee kuin ole TikTokissa. Ja sitten nämä nuoret yläkoululaiset kysyivät minulta, että hei, tuleeko nykylapsista tosiaan siis tyhmempiä, kun me käytetään näitä laitteita. Ja se pysäytti mut, koska ikään kuin havahduin siihen, että se huolipuhe, semmoinen paniikki, oli sit saavuttanut nämä nuoret, eikä meidän pitäisi aikuisena missään nimessä, jos meidän tarkoitus on nuorten hyvinvoinnin edistäminen, niin eihän meidän pitäisi missään nimessä luoda heille sellaista mielikuvaa, että teissä on jotain vikaa sen takia, että te käytätte paljon digitaalista mediaa. Ja sitten taas tämä, että toinen kysymys, että saa monilta netissä apua, tukea, motivaatiota, ehkä tämmöistä inspiraatiota, eikö se mukaan hyvä asia, tavallaan paljasti sen, että mitä pahaa tässä nyt mukaan on. Eli toisille nuorille siellä tosiaan he ei ole kokenut mitään negatiivista siellä sosiaalisessa mediassa, ja he kokevat vain hyviä juttuja. Eli mun vinkki on ikään kuin se, että on parempi jättää se syyllistäminen ja paniikki pois ehdottomasti, ja ottaa tilalle ikään kuin se sellainen pyrkimys ymmärtää sitä nuorta ja niitä hänen elämän kommervenkkejä siellä digitaalisessa mediassa. Ja yrittää ikään kuin selvittää se, että mitä sä aikuisena et itse asiassa tiedä tai edes ymmärrä vielä. Ja noista aikaisemmistakin puheenvuoroista mun mielestä paistui just tämä, että tärkeintä on ikään kuin luoda sitä kulttuuria ja sitä yhteyttä siihen nuoreen ja osoittaa, että sinua kiinnostaa, koska sä kysyt. Ja se tulos, että joka neljäs kokee, että aikuiset ei ollenkaan välitä, niin se on mun mielestä aika huolestuttava asia. No, mitä vanhemmat tosiaan voi tehdä? Mä kannustan rajoihin, ne on se vanha sanota, että rajat on rakkautta, niin se on ihan totta näissä ruutuajoissakin, mutta siinä just tämä, että tee se tosi järkevästi, jottei se ikään kuin käännä itseään vastaan. Jos sä vaan rajoitat ja kiellät, niin se nuori ei varmastikaan koe, että sä ymmärrät. Ja mä tutkimuksen valossa itse kannustaisin, että se aika, mikä käytetään siellä digitaalisessa mediassa, niin se kannustaisi tavallaan just tähän kavereiden kanssa yhteydenpitoon, uusien asioiden oppimiseen, asioiden ikään kuin seuraamiseen, mitkä kiinnostaa, uuden luomiseen, semmoiseen aktiiviseen rooliin siellä mediassa. Eli ehkä kannattaa miettiä sitä, että mitä sovelluksia oikeastaan haluaa, että sen nuori että rajoitetaan. Esimerkiksi jos hän kuuntelee Spotifyta, niin ei sitä nyt varmaan kannata rajoittaa sen käyttöä 3 tuntia päivässä. Mutta sitten on tämmöisiä sovelluksia, jotka on vähän problemaattisia. Esimerkiksi Instagram on viestisovellus, mutta siellä on myös paljon video- ja kuvamateriaalia, joka on jossain määrin sensuroimatonta, koska se on käyttäjien luomaa. Ja TikTokin algoritmit ovat kaikista ongelmallisimpia, eli sen sovelluksen suhteen kannattaa olla aika hereillä siinä, että mitä se nuori oikeastaan sieltä puhelimelta katsoo. Ja on olemassa siis sovelluksia tai tämmöisiä applikaatioita, joiden kautta sä pystyt sitä sun oman nuoren puhelinta ja sen parissa käytettyä aikaa säätelemään. Niitä on näitä Google Family Link ja Screen Time. Ja jos ei ne ole teidän perheessä vielä käytössä, niin kannustan vahvasti ottamaan jonkun tällaisen sovelluksen käyttöön. Ja niin, että yhdessä sovitte siihen ne pelisäännöt. Ja se, mitä mä kannustan, mä muistan tuolta
tuli jonkunlainen kysymys, että voiko sinne toisen puhelimeen katsoa, niin siinä on vähän mun mielestä se on niin kuin problemaattinen, eikä ole niin mustavalkoinen se vastaus siitä, että saako sinne nuoren puhelimeen katsoa, koska siellä on tietysti myös yksityisiä viestejä ja nuorella on oikeus yksityisyyteen, eli mitä sä sitten sieltä puhelimesta katot. Yksi hyvä ehkä on semmoinen, että jos haluaa nähdä, että minkälaista sisältöä se vaikka TikTok tai Instagram oikeasti näyttää sille sun nuorelle, niin kannattaa pyytää, että voidaanko yhdessä katsoa sitä sisältöä, jotta sä saat vähän käsityksen siitä, että mitä sisältöä siellä on. Tai sä voit mennä katsomaan, että mitä erilaisia tilejä sun lapsi siellä seuraa, sekin kertoo aika paljon. Tai sitten käyt katsomassa, että minkälaisia kommentteja niissä postauksissa on, mitä se sun nuori näkee. Niin sä saat vähän käsitystä siitä, että minkälainen se ilmapiiri on siellä. Ja tämmöinen luottamus ja asteittainen vapautus on mun mielestä tämmöinen hyvä keino, varsinkin siinä vaiheessa, jos sulla on nyt siellä vanhempana vaikka semmoinen alakouluikäinen, niin joka ei välttämättä vielä siis ole edes sosiaalisessa mediassa tai on just sinne menossa ja muistakaa ikärajat 13 vuotta yleensä, sitä ennen ei suositella, että siellä sosiaalisessa mediassa vietetään aikaa, niin tämmöinen asteittainen vapautus ikään kuin, että se sovitaan jo hyvin nuoresta iästä asti, että hei, sulla on tämä oma puhelin, sulla on mahdollisuus mennä nettiin siellä ja näin, mutta että mitä nuorempi lapsi, niin sen enemmän se vanhempi kontrolloi ja monitoroi, ja sitten kun vanhempi kokee, että on niin kuin sitä luottamusta ja taitoja sillä lapsella, niin sitten sitä ikään kuin vapautetaan sitä monitorointia pikkasen pois. Tällä tavalla ikään kuin se lapsikin kokee, että hän niin kuin siinä matkan varrella sit oppii tätä asiaa. No tuosta konkreettisten ruutua tuota rakkautta rajoitusten lisäksi mun mielestä ehkä vielä tärkeämpää on tämä tämmöisen niin kuin tietyn tyyppisen ajattelutavan tukeminen. Ja tämä heijastelee ehkä nyt just sitä, että nuoret aika paljon raportoivat, että he jää yksin tai että aikuiset ei ymmärrä. Ja ikään kuin siinä on jonkunlainen kuilu nytten nuorten ja aikuisten välillä. Mä puhun tämmöisestä digitaalisesta metakognitiosta. Ja se tarkoittaa, kuulostaa niin kuin monimutkaiselta, mutta se tarkoittaa yksiselitteisesti vaan sitä, että jokaisella ihmisellä olisi hyvä olla semmoinen tietoisuus siitä, että minkä tyyppinen digitaalisen median käyttö palvelee hyvinvointia ja mitkä on niitä asioita, jotka ehkä siellä vähän hiertää tai aiheuttaa ongelmia. Että tavallaan siihen omaan käyttöön liittyen, mitä kannattaa tehdä itse ja mitä kannattaa jättää tekemättä. Ja nämä mustat tässä nyt ovat ehkä vähän tämmöisen poliisin omaisen auktoriteetin kommentteja, mitä varmasti monet nuoret kuulee ja mikä saattaa ehkä johtaa just siihen, että me ei välttämättä osata tukea niitä nuoria ihan niin hyvin aina välttämättä, kun me ei ymmärretä, niin noiden sijasta kannustan tämmöisiin keskustelevaan ja ymmärtämiseen pohjautuviin kysymyksiin. Esimerkiksi se, että ei niinku oleta, että se nuori on ongelmissa tai TikTok on ongelmallinen, vaan että mitä hän itse siitä ajattelee. Nuoret monesti kyllä itsekin tunnistaa, että mikä on hyvä ja mikä huono, on tosi fiksuja, eli kannattaa ihan suoraan kysyä. Ja sitten monilla nuorilla saattaa olla jo jotain semmoisia puhelimen käyttöön liittyviä rajoituksia, mitä hän on jo itse niin kuin ottanut vaan omasta niin kuin itsekseen käyttöön. Eli tavallaan niistä olisi hyvä olla tietoinen, että miten sä rajoitat tai tasapainotat sitä puhelimen käyttöä. Ja sitten tämä Snapchat Streak on siis tämmöinen Snapchatin ominaisuus, varmasti monelle nuoren vanhemmalle tuttu, että Snapchatissa tavallaan, jos sä päivittäin lähetät jonkun kanssa siellä viestiä, niin sitten tämä streak ikään kuin kasvaa. Ja sitten jos ei jonain päivänä sitä viestiä lähetetä, niin se menee poikki. Ja tämä on tavallaan semmoinen joillekin nuorille semmoinen ystävyyden ja syvän ystävyyden merkki. Eli sitä ei nimenomaan haluta katkaista, koska se on sitten joku symboli siitä ystävyyssuhteesta. Ja tämähän on oikeastaan aika hienoa, jos sun lapsella on tällainen kaveri tai kavereita, kenen kanssa tämmöistä streakia pidetään yllä. Mutta onko siinä sitten jotain haasteellisuutta tavallaan? Kokeeko se nuori välillä, että siinä on vähän sellaista painetta tai se tavoitettavissa oleminen voi olla vähän stressaavaa, miten sitä voitaisiin sitten säädellä. Ja sitten tuosta pelaamisesta, niin kuin tuossa jo aikaisemmin tulikin, että kannattaa kysyä ihan suoraan, että mitä sä
niin kuin koet, että mä en nyt oikeasti ymmärrä. Ja niitä pelejä ei välttämättä pysty oikeasti heti välittömästi lopettamaan, koska siellä on tosiaan kavereita, jotka luottavat siihen, että sä oot mukana pelissä ja sitä pelataan yhdessä. Eli se ei ole ihan niin yksiselitteistä. Ennen kuin mä lopettelen tässä, niin sanon vaan, että kannattaa muistaa se, että digitaalisen median ja mielen hyvinvoinnin välinen yhteys on hyvin dynaaminen. Ja se ei ole mikään semmoinen niin kuin yksi ja sama kaikille nuorille. Toisille tämä sosiaalinen media voi tosissaan olla voimavara. Se saattaa mahdollistaa uusia ystäviä, uutta tietoa, vertaistukea, inspiraatiota, paljon niin kuin hyviäkin juttuja. Ja toiselle se saattaa sitten olla stressitekijä. Tai se saattaa olla näitä molempia niin kuin samaan aikaan. Joku elementti siellä sosiaalisessa mediassa on vähän inhottavaa ja sitten se on kuitenkin osittain hyvä juttu. Ja tämä ei ole mikään siis semmoinen yksilön ominaisuus tai mikään, vaan tämä liittyy digitaalisiin taitoihin ja riippuu ajasta ja paikasta ja sitten tavallaan niistä sen elämänhetkisistä resursseista aika paljon ja myös siitä, että kuinka paljon tukea ulkopuolelta saa, eli just vaikka vanhemmilta, miten vanhemmat auttaa näissä. Eli on tosi tärkeää se puuttuminen. Ja nyt mä päätän tällaiseen viestiin ja sanon, että kiitos kun kuuntelit.